Yes. Käymässä katsomassa näitä vehkeitä täällä. Tää on musta vitosen, kun täällä on TV-sä Turunpa. 3-2-3-1. Eli liimataan nyt aloittelijat tonne 500 autoa kaivataan. Ja samaan aikaan kun kaipaillaan sitä liimataista, Toni liimataista, niin Joni Rinne ja Martti Vakka on niin sanotusti sormiliipasimella. Eli kertauksen vuoksi pojillekin syksyn, niin kun tulee vala syksyn, niin kannattaa yleensä aloittelijatasolla ainakin voida käyttää siinä vaiheessa. Näissä vehkeissä ulkonäkö ei ole pääasia, vaan äänen paine. Kyllä. Sitten mitäs Offroad Masterissa on? Oi saakeli. 12 akkua perälavalla. Saakeli kyllä. Virta riittää, ei voi muuta sanoa. Mä olisin selikassi, että perikoisvehkeet on niin paljon ihmisiä kattelemaan. Tämmöses mikä Renaultti tää nyt oli. Siiä. Luulisin nyt noistakin näin pienen koppiin ääntä riittää. Elikkä päätään etelemään teille sitten tulanen valo siitä niin. Joo, siitä suttuu kaikki mahdolliset valot näin ja torimaan tämä ryttäri käyntiin ja Noin, ja sit vaihtuu vihreälle näin, ja mittari käynnistyy noin, ja varman päälle kumpikin auto menee ihan täyttä häkää eteenpäin. Täydet 32 sekkaa, jännitysnäytelmää tiedossa. Toni Liimatainen päästelee todella upeita, sitä on 40 deppaa ja Aki Saari haastaa sitä 37 puolivälissä ollaan. Kaikki on vielä mahdollista. Keskiarvo ja armoa tunne. Näyttää siltä, että Toni Liimatainen on menossa jatkoon. Yli saa 40 deppaa luvulla. Niinhän siinä kävi, että 140 tulee Toni Liimataiselle ja sillä sitten jatkoon. Ja Aki Saari hienosti haastoi sitä 37, mutta ei riittänyt aloittelijat tonne 500 tänään. Minkälaiset vehkeet on tässä? Mitsus tällä kertaa. Elementtejä on vähän hävinnyt ja uusi boksi. Siihen nähden, mitä tää kaveri vanhassa autossa oli. Juuri oli Rinne ja Martti Vakka, siitä se lähtee sitten seuraava pari, eli Joni Rinne. Kunnolla olevana. Akku virrotettu. Kyllä, mitä mulla tässä näkyy? Sen jälkeen, kun 500 on saatu mitattua. Joo, voi saakeli. Niin mennään
ajattelin, että varmaan päälle tehty johdotus. Eli Taskinen ja Aleksi iso Brygeri. Vehkeet kuntoon ja pojat onkin jo valmiina 32 sekunnin jännitysnäytelmään. No niin, mikä on pökellä tilanne? Ollaanko valmiina? Ollaan. Ja siellä ollaan Palosen Pilttosen valmiina. Ei muuta kuin me sytytään teille punainen valo, joka vaihtuu vihreäksi. Ja mittari käynnistyy tuosta noin. Täydet palotut 2 sekuntia menossa. 145 molemmilla. Muutama kymmenys eroa. Puoli väli. Pari kymmenestä edelleen eroa. Ei meinaa kunnolla eroa syntyä edelleenkään. Muutama sekunti enää mittausta jäljellä. Ja niinhän siinä kävi, että pökö meni 144.7 0.3 defan turvin ja viimeisen päälle tiukat taistelun tulossa. Niin joo, tämän pari voittaa ei lähde ketään rutasta haastaa, vaan tietenkin Raadosajan timppa. Vihreäksi. Ja mittari lähtee käyntiin tuosta noin ja sen täydet 32 sekuntia aikaa ratkaista tuosta noin jatkoa. 104.4 oli kummallakin tässä vähän aikaa sitten kohta lähestään puoliväliä, jolla voidaan ensimmäisenä spekuloitua tehdä, että toki tämä jatko ja siinä on aika lailla tasan tahtia, että pojat kääntää edelleen menemään. Nyt näyttää siltä, että radalla yksi Petri Koistinen on jumittelut kohdataan 4.39 ja Marko Laksilla 4.25, eli noita siinä käy, että ja noihan siinä käy, että Petri Koistinen menee 3.5 jatkoon. Kertaa kaikkiaan maukkaa jännitys näitä pojat tarjos meille. Ja noin 104.63 tonni ottaa tämän luokkavoiton täällä. Panna kunnon uploadit, siinä oli taas pikkusen jännitys näitä tämän makua taas vaihteeksi. Seuraava loppi ja mittarit lähtee käyntiin, autot lähtee soimaan. Täys 32 sekuntia.